No mä olin itse asiassa opiskelijana silloin työterveys niin kuin harkan täällä Salon Mehiläisessä. Ja sitä kautta mä sitten päädyin niin kuin tänne sitten työskentelemäänkin. Et aluksi tein niin kuin äitiysloman sijaisuuden ja sitten mä sain vakinaisen paikan tästä. Mä oon Tuomisen Julia, työterveyshoitaja ja työskentelen Mehiläinen Salossa. Mä oon terveydenhoitajaksi itteni lukenut ammattikorkeakoulussa. Sinne mä päädyin, mä uskon, että varmaan sen vuoksi, että mun molemmat isosiskot on kans terveydenhoitoalalla. Toinen on sairaanhoitaja ja toinen on kätilö. Musta tuli sitten terveydenhoitaja. Parasta mun työssä on ehdottomasti semmoinen monipuolisuus. Me tehdään asiakkaiden kanssa tosi paljon yhteistyötä sekä henkilöasiakkaiden että yritysten kanssa. Ja mä koen, että se on ehdottomasti tässä niinku semmoinen tosi niinku hyvä voimavara meidän työssä. Itse tykkään erityisesti siitä yritysyhteistyöstä ja tykkään olla yritysten kanssa tekemisissä, niin se on kyllä ehdottomasti paras puoli. Niin kyllä mä koen, että meillä on niinku iso merkitys siinä, että miten me toteutetaan sitä työterveyshuoltoa ja miten me saadaan niinku yrityksille se kaikista niinku paras mahdollinen lopputulos työterveyshuollon osalta. Ehkä sekin just, että meillä on tosi hyvä yhteishenki täällä Salossa, niin me jotenkin on tosi vahvasti semmoinen me-fiilis. Ja kyllä niinku se elämäntehtävänä niin yritetään saada niinku yhdessä sitä luotua sit asiakkaille. Kyllä mä koen, että se niinku näkyy kyllä meidänkin semmoisessa tavallisessa arjessa.